Heipä hei kaikille, se on Siniverkkari mies ja... Titä, me ja... täällä. Ja nainen. Nainen. Pissu. Siis pelkkiä naisia on nykyään videot täynnä, teen sun silleen haittaa. Mutta hei, tänään Happy Hour Wheel, eli onnenpyörä haaste. 60 min saa erilaisia haasteita. Jos sä feilaat sen haasteen tai et suostu tekemään, sit saat kivan pikku piirustuksen kasvoihin. Kukas haluais aloittaa? Hepe, Hepe aloittaa. Laitetaan kello käyntiin, 60 minsaa. 23. Syö viineri kaapista. Yes! Noni, sitten ei muuta kuin viinerin syönti. Hepe, tiesit sä, että Lissu muuten suuttuu, kun sä syöt sen viinerin. Sitten vaan viineri huiviin. Tän kerran saat tulla sohvalle syömään. Kenen vuoro? Minun. Sinä. Noni, vamos. Lähti oikein. 20. Tehtävä 5. Ja tehtävä 5. Jääkylmä suihku. Hiltunen, mikä sun ilme oli? Kuin tyytyväinen asteikolla 1-5? Hepe, saaks mä vielä yhden haukun sulta? Hei. Nyt on kyllä kynällä... Hei, nyt on kyllä semmonen tilanne, että kynällä tulee. Kelle? Sinulle. Mitä? Noniin. Ei meidän säännös ollut tommosia. Arva, kuka laatii säännöt täällä. Mä tänään saada... Noni, sit suihkuu. Jää kylmä. Saa ottaa tän pois. No ota se pois. Noni, sinne. Rohkee tyttö. Hei, kenen vuoro? Onks Lissu? Naiset ensiksi. Mistä mä pyöräytän? Kutonen. Laita suolaa kädelle, nuolaise ja ota sitruuna suuhun. Sä oot pedellyt. Se ei paha. Ei. Ihan hirveä munkki. Pitääks mun suuhun se? Vanha baarimikko tässä näin. Kenen kädestä mä tuon se? No omasta. Kunnolla. Onks tuttu? Taitaa olla aika tuttu. Punainen tekila. Mitä? Ei mitään. Kenen käsi kävi viinerillä? Ei, mä katsoin, oliks siellä mustikoita. Nyt puhut kyllä. Hei, oikein! Happy Hour Wheel! Happy Hour Wheel! 16. Scrollaa SVM:n puhelimesta numero ja esitä olevasi joulupukki ja kysy, oletko ollut kiltisti. Lopeta puhelu sanoihin hau hau. Hau hau. Kenelle sen täytyy soittaa? En mä tiedä, nyt scrollataan. Täällä on kyllä sellaisia numeroita. Sanna Kaisa. Nyt tää ihan miettii, että kuka tää henkilö on. Tiedätkö, mä luulen, että mä otan nyt piirustuksen kasvu. Ei. Se on vaan Sanna Kaisa. No, sun piti olla joulupukki. Mä otan piirustuksen. Oi. Hepe, sun vuoro. 24. Tee räppi hertasta. Itestäs. No niin, itestäs räppi. Tiedätkö sä, Hepe, miten räppiä tehdään? No en. Aille, mä oon tässä herta. Tulin aamun hakee vettä. No niin, just noin. Nyt eikö toi niinku ollut jo melkein? Oli. Hiltunen. Eiku Hilla. Hiltunen. No niin, vama. Nyt pyörää. Jotain siis. Ole 5 minuuttia siniverkkarimies. Mahti, siniverkkarimies. Pelihän jatkuu tässä samalla, että... No niin! Nyt purkkii tää homma. Mitä? 8. Aivan. Laita kasvoihin niin monta juustonaksua kiinni kuin mahdollista. Nenää sieraan. Nenää. Joo, sinne. Hyi. Miettävän tuntuu siitä. Miten mä hengitän? Katse tänne. Miten sä hengit? Se oli hyvä suoritus. No ne. Siitä sitten toinen siniverkkarimies. Vähän huonompi siniverkkarimies. Okay. Kuka on huono? Sinä, mä oon vähän parempi siniverkkarimies ja tää on huonompi. Ehkä mun nenä. 18. Makareena tanssi. Hei isi, tajuuks sä, että teit just tolleen sun noille? Aa. Kato. Ei vitsi. Joo, Simba. Ah. Sä otit tommoseen hiekkapeikkanenään. Hei, kamera on täällä. Mitä sä lunttaat? Sä tanssii. Ei se tollain mee. Ai makareena tanssi. Ei vittu mitään haju.
Sitten sinne tulee tää lanteen pyöritys, mitä hyppää sit toiseen suuntaan, sit se lähtee tietä toisesta suunnasta. Olisiko mun makareena tässä? Hependeeras. Vanas. Paha. Vitonen. Jääkylmä suihku. Again! Sinä, jääkylmä suihku. Ei kun suihkuun. Mä en halua kastua. Et halua kastua? No sit piirustus. Mut joku semmonen, että se tuntuu oikeesti rangaistukselta. Eikä. Olisi oikein pässi. No niin, pässi. Sit sun siskon vuoro. Sulla on muuten sauma oikeesti koskaa tää vielä. 3. Tee tosi nolo TikTok. Pidä uudestaan toi nauru. Pässi, sä oot psykopaatti. Miten määritellään nolo TikTokki? No semmonen, että alkaa hävettää kunnolla. What the fuck? Hei, tiedätkö mitä, Hepe? Saman tien kun sulle kirjoitettiin pässi otsaan, sä sekosit. Sä et saa tulla sen kameran. No totta kai. It's the part of the fucking game. Mitä täällä tapahtuu? Joo. No niin, anna mennä. Ja samat muuvit. No niin, pöö. Sun vuoro. 9. Laita 10 sukkaa päällekkäin. Miksi mulla on tällaisia? Mut päällekkäin, siis mihin päällekkäin? No mihin sukat yleensä laitetaan? Jalkaa. Ai jalkaa? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pitäis musta olla nää sukat jalas, kun mun mielestä ois kyllä ihan jees. Miten se herra fysioterapeutti, jos mulla puutuu jalka? Annetaan vähän jumppaohjeita ja meet kotiin ja koita pärjätä. Joo. 8 tai 9. Niin joo, ja se on kybä. Tää on sit kybä. Noin. Tadaa. Näytä. Ihanan näköinen. Joo. Pidätkö tota? Joo. Faija pyörittää. Et niin joo. 2. Anna ulkona hali jollekin. Oo. Aika symppistä. Mä en ota takkii, koska I'm a fucking... Tuo. Täällä oo ketään. Hei Järvenpää, mä etin nyt ihmistä, kenellä voisin antaa hallin. Täällä ei näy ketään. Hei, mä kuulin oven äänen. Mistä joku... kaikki ootte? Mä haluan antaa halauksen. Joku paukautti ovea. Tuolla. Tuolla on ihminen. Hän ei halunnut halata minua. Tuleeksä halin? En. Mä luulen, että naapureille voi olla, että naapureille tullaan menee muuten. Nyt ehkä löytyy henkilö. Moikka, voisis mä halata sua? Ei oo ei oo polttarit, mut mulla on tämmönen haastevideo meneillään. No niin. Yes. Mahtavaa. Kiitos. Sit mennään. Annoin. Tuolle yhdelle naapurin tädille. Se kysyy, että onks mulla polttarit. Pässi. 12. Mene naapuriin, kerro, että tilatkaa siniverkkarimies. Isi lähtee tukemaan. Me näytetään just hyvältä. Sinä tämmösenä, minä tämmösenä. Mä luulen, miksi mä joku passi. Niin, hyvä kysymys. Me pimpottaa, mä kuvailen. Noni, rohkeesti nyt. Hei. No mennään yhdessä. Mennään yhdessä. Tää. No, sit tulee naamaan taas jotain piirustusta. Ihan sama. Sittenhän sieltä tulee taas. Ihan olet. Söpö pässi. Ai tei sattuu. Sori. 11. Mene pihalle laulamaan ja esittämään Robinin Boomka. Ei, tehdään YouTube-videolla mitä huvittaa. Missä nähdään, miss on tänään. Pö, sun vuoro. Ai mun vuoro? Oh. Siellä on mun mielestä henkilökohtaisesti ehkä pahimmat jäljet. Se on kyllä totta, että sitä saa mitä tilaa. Miksi on tommonen ilme? Esitä elastista seuraavaan vuoroon asti. Hetkinen, elastinen. Tiedätkö sä räppärin? No joo, mutta... No niin, sä oot elastinen. No, seuraava vuoro. Joo, mä oon ila. Seuraava vuoro. Seuraava vuoro. Hei.
Elo. No, häh? Ykkönen. 20 punnerrosta. No, uuteen nopee. Kuvaan. No, kun mua pelottaa elastinen. Elastinen on kyllä vähän aggressiivinen elastinen. No, on. 20 punnerrosta. Anna mennä, jaksaa. Vittu, elastinen on se. Polkee. Minkä värinen on pala-auto? Häh? Minkä värinen pala-auto? Punainen. Ela. Keltainen. Loppu jo. Hyvä. Ela oli nimittäin psyko-ela. Hyvä pässi. Kybä. Hepe. 2000 kybä. 2 menestyvä. Määrää Hilla esittämään uudestaan Jaakko Parkkalia. Noniin hei Jaakko Parkkalia. Oi. Tiputtelen freestylia, juo vähän mokkakahvia tässä. Iskä, entä se iPhone? Me se täytyis niinku joskus ostaa, kun tässä on mennyt jo aika kauan. Tiedätkö Hilla, asia on hoidossa ja kunnossa. Jengi on paljon kysellyt, missä se Hillan uusi iPhone luuraa. Ja tosiaan 20 000 tilaajaa meni täyteen täällä Siniverkkarimiehen kanavalla. Iso kiitos sulle, kun sä oot tilannut kanavan. Mutta se tarkoittaa samalla sitä, että Hillalle pitää hankkia se iPhone niin kuin sovittiin. Mutta vastuullisena isänä mä en halua tukea sitä, että lapsille hankitaan iPhoneja ja muita aina uusia kamoja ja hirveellä hinnalla. Vaan mä haluan sanoa sen, että niitä pystyy hankkiin netin kautta myös käytettyinä ja hyvin toimivina. Mä käytin tämmöstä palvelua kuin Swappie Oy. Tää ei ole tehty kaupallisessa yhteistyössä, mut kaikki toimii ihan hiton hyvin. Tilasin sieltä 2 päivää niin postissa Hillalle iPhone. Hilla ei ole tätä vielä luonnollisestikaan saanut, mutta saa heti kun palaa tuolta syyslomalta. Mutta iso kiitos sulle, ja jos et ole vielä tilannut Siniverkkarimiehen kanavaa, niin paina sitä punaista nappulaa ja kelloa, niin näet milloin nämä videot tulee. Pöö, sun vuoro. Okei. Onneksi mun ei tarvitse olla enää Ela. Mm. 14. Kuuntele. Ratsasta. Keppihevosella talonyhtiön toiseen päähän ja huuda samalla kutsin keppi. Kutsin keppi. Ei kun heppa. Kutsin heppa. Ei vittu. Mitä? Kutsin keppi. Ei kun heppa. Kutsin heppa. Kutsin heppa. Meillä on kyllä aika sekalainen seurakunta tässä kämpillä tällä Laita suu täyteen juustonaksuja ja soita papalle ja toivota hyvää viikonloppua. Näytät urpolta. Hyvää urpoa. Mitä? Hyvää urpoa. Mikä on? Hyvää urpoa. Kiitos hei, kun katsoit tämän videon. Nyt alkaa olla 60 minsaa täynnä. Muista tilaa Siniverkkarimiehen kanava ja ottaa Instagram-tilit haltuun. Mä laitan ne tuohon alle deskiin. Jos tää video saa 10 000 tykkäystä, niin me tehdään 3. osio, jos tulee äärettömän kovia tehtäviä. Nää ei ollu niin pahoja kuin siinä viime videossa. Ajaa. Kuntuhan ne viimeks keksi. Niin. Seuraavalla videolla sit vielä hulvattavampia juttuja. Nähdään seuraavassa videossa. Moi! Moi! Kutsi heppa! Kutsi heppa! Heppa!